Ämmät ei tuu tänne määräile. Ne keskustelee nyt vähän vakavasti. Kenen koti täällä onkaan ja mitäs täällä nyt oikein tapahtuu? Vipsakorpeet tuolla täällä 2 yötä. Ne on 3 yötä. Te olette kertonut sille jo. Joo, ja muutenkin toi... Ei pysty syömään! Vipsa. Kiva ohjelma. Vipsa. Vipsa se on. nätisti. Anna pennun olla, anna. Sinä se meni laittaa traktorin päälle. Onneksi Vipsa ei osaa ajaa sitä traktoria. Paitsi Viuhu saa kyllä mennä sinne. Ihan penkille. Joo, se meni. Se ei meni vielä penkille. Kerran se istui tuolla penkillä, tai eilen. No. Joo, se ihmetteli, mitäs tässä nyt tehdään, kun on päästy penkille. Miten tää käynnistyy? Se vaan oli siellä. Se vaan istui tälleen ja katseli ympärille. Onpa huiman näkyvästi. Tiedätkö mummu? Kato, meillä on varjo tuolla. Ai jaa, tolle kun se meni. Joo, se on lentänyt eilen. Niin, se lensi tosta!